Tämä on Skincare Kit. Tällä sä pidät huolen ihan siitä pitokarvoalueesta sun suksen pohjassa. Tässä on kuituliina, jolla sä teet sen itse työn. Ja skin cleaneria käytät, kun sä puhdistat sitä pitokarva-aluetta. Eli kuituliinaa ja skin cleaneria, ja sillä sä pyyhit sen karvan puhtaaksi. Ja annat se kuivahtaa hetken, ja sitten suikutat siihen skincarea ja annat sen olla jonkun aikaa. Ja sitten sun pitokarva-alue on taas loistavassa kunnossa, luistaa hyvin ja pitää mukavasti, ja sulla on ihanaa ladulla.